Seuraava. Toka kertaa. Teemu valmis. Ei vielä. Hyvä Noora! Noora! Pystyt tähän! Valmista Noora. Mä muistan, että tärkeämpää ja nopeus vaan se, ettei stiplaa. Älä stiplaa! N, Y, T, nyt! Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Loppuun asti. 4, 5, 6, 7, 8. Elikkä 10 ohjaa aikaa. 20, 43. Me jopa 8 poikittaa lopulta stiplaa. 10 minuuttia. Tolle ei pisteelle pääse. Oli viiva. Vähän niinku yliakko. Elikkä 20 ja mitä 10 ohi. No niin, Teve. Parasta Teemu. Teve lähtee seuraavaan. Teemu isä biskin. Teemu valmis. Älä kaadu. N, Y, T, nyt! 1, 2, anna, eikö hakee viivalle takas. 3, 5, 6, 7, 8, no nyt 7. Pana 7. 20, 24 ja 7 ohi. Sälin jälkeen olisi vasta viivaa. Se viiva on vasta täällä. Siis viiva on se, missä mä seison. Teemu on viiva vasta. Okei. No sä saat sen viimeisen. Seuraava. N, Y, T. Mä otan vähän ratkaisua. Missä oli pisti? Mä tuonko? Tän jälkeen. 2. Ja sit jatkaa siitä. Hyvä Harri. 3, 4. Ei, 4 on vasta 5. 6. Täällä on se viiva. Täällä on se viiva. 7. Tänne on 8 ja aika 28.07. 8 on. Ne on ihan kännissä kaikki. Siis mitä pitää tästä viivaa osaa käydä? I did my best. Kuka on seuraava? Tibe. Valmis. N, Y, T, nyt. 1, Se voittaa. 2, 3, 4. 5 otti. Oliks 5? Mun mielestä oli 5. 11.05 ja 5. Mä sanoin, että se voitti. No ainakin Siinä on vähän kyseenalaisia monta askelta. se on vähän taipu niinku. Se vähän kävi ennen maassa, mutta se on ihan... Mut sanotaan, et ei total failure. Tuolla nyt näki 5, se on siis... Mitä? Paljon mun aika oli? Hyvä 11.05. Sampo. Tarviiks sitä kaljaa siinä? Se luo sen tasapainon. Seero on valmis. Ai okei. Sen terrorin N, tasapainon. Y, T, Hukkaa toisen puolen ja kalja toisen puolen. 1, 2, ei 1. Aika. Nyt tules muut! 2, 3. 13.25. 3 Se on vaan. niinku Sampo. Sehän oli ihan vitun vähän. Valentti Kononen. Eli onks ylhäällä? 13.25 ja 3 ohi. Se oli ihan naurettava vähän. Se on niinku paljon se on parempi. Niin mä luulen, että Seuraava valmis. Juha, valmis. N, Y, T, nyt. Se mahdollisuus, että pystyt oikeasti astumaan maahan. 1, Joo, mutta se lähellä oli. 2, 3, 4, 5, 6. 6 oli. Astu yli viiva viimeisen. Joo, mutta se on Steve kuitenkin. Yli viiva, se on maalissa. Se voi hypätä tonne hiekalle. Se on ihan maalissa. Okei, no sen verran. Hypätä sinne Legolas. 100 sekuntia. Ei, 10 tasa. 10 tasa. okei. No niin, nyt näyttää hyvältä. Epe valmis. Nyt näyttää Epe hyvältä. valmis. N, Y, T, nyt. 1, 2, 3, 4, 4. No joo. 10.95 ja 5 ohi.
Nice. Kirja Olli. No en mä oikein tiedä. Siis se on toi äsken. On joo, toi äsken. Tuleeko teille uudestaan? Toi uudestaan. Aihan se veti ja... Unohdit sä et saa Ketä ei oo vetänyt vielä? Mä en oo vetänyt vielä. Ei, voi ottaa nyt ensin kaikki kerran, sit saa yrittää parempaa, niin voit vetää. Niin muuten vaan saa vetää uuden rundin, mutta pisteeseen se ei vaikuta. Haluatko sä No niin mennä Teemu, kokeilemaan? anna palaa. Okei, Teemu valmis. Hei, tuossa mun viinilasi sieltä N, vieressä. Y, T, nyt! Ei se mitään. 1, 2. Ari kyyti monta kertaa. Nyt on näyttö. Ei se ole mitään. Ei tos. 3. 4. 5. Tää on kamppailu itsensä kanssa. This is how it's gonna go down. Mut loppu meni vitun Okei, eli 26-55 ja nyt on 6 ohi. Mut mä en tiedä, onko yhtään parempi kuin teidän. Ei oo yhtään sen parempi. Hei, Arsi! No niin Arsi, onks löydä eteen Arsi N, sieltä listalta? No, kyllä sä tiedät. Hei, venä, hei, venä. Lampu. Olli ei laskemassa stipluja. Eikö se ole Ne yleisö laskee, kaikki laskee. Epe hoitaa. Missä on paperi? Ei oo, Epe hoitaa. Niin, noniin. Ari! N, Tohon tähän näin. Henkan kohille. Henkan kohdalla. Älä astu maahan, N, astu Y, lampulle. onks Ari valmis? N, Y, T, nyt! Herään aamulla aikaisin ja sitten Yksi, Pystyy. 2, 3, 4, 5. Paljon. 13.98. Mut mä menen sunkaan mielellä ensi viikolla juomaan. Tulee Olli ja kahto. I'm missing the straw. Oh yeah, damn. Excuse me. Pitäis käydä. Hold up. I'll excuse you. Olli vielä. In search of my straw. No, Olli ja Kopa. mä käyn niitä vielä ostamassa sitä teipannua. Onks mut vetää? Mikä teepannu? Niin